No Pekka, mikä pössis? Hei, Pekka Pakkari Koskimelo ja lähdetään rakentamaan kaikille kaiken parasta melonta päivään. Meillä on virtaava vettä, lunta pikkusen penkalla, kovan luokan ukkoi valmiina vetää melatanassa. Onko kysymyksiä? Energiataso. Energiataso on vahva 7,5. Erikoisosaaminen. Erikoisosaaminen toi, toi. Koski puljaus. Kiven päällä istuskelu. No niin, näillä mennään. Hirveellä ei viitit tohon savuttaa kyllä. Tulee moottorit. Let's go! Books loaded down the street. Rimpu way down low. Bring the sound with the sound of speed. Machine guns ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Are you hanging on the edge of your seat? Out of the doorway, the bullets rip. Go to the sound of the beat, yeah. Another one bites the dust. Kyllä siellä on aika, oh, aika paljon. Okay.